Antibiootit ja antibioottiresistenssi, supertärkeä aihe ja ajankohtainen aihe. Aika paljon on ollut puhetta mediassa antibioottiresistenssistä varsinkin, mutta enemmänkin saisi kyllä olla ehdottomasti siitä puhetta. Sen verran merkittävästä asiasta on kyse. Ja jos miettii antibioottien historiaa, itse tänään matkalla töihin kuuntelin semmoista Ylen ohjelmaa, ajankohtaisohjelmaa, missä käytiin läpi antibioottiresistenssiä, niin siinä puhuttiin heti alkuun sitä, että näyttää siltä, että tämä 100 vuoden antibioottilaina on ihmiskunnalla päättymässä, ja se valitettavasti tällä hetkellä näyttää siltä, että asiat on mennyt todella paljon huonompaan suuntaan antibioottiresistenssin suhteen, ja tämä mullistava keksintö tai keksintöjen sarja, joka lähti liikkeelle tuolta Alexander Flemingin löydöstä, joka löysi sattumalta penisilliini nimisen aineen, jota tämä homekasvusto eritti ympärillä oleviin bakteereihin, ja sitä kautta saatiin ihmiskunnalle ensimmäiset antibiootit käyttöön jo ennen toista maailmansotaa. Ja sen jälkeen näytti erittäin hyvältä pitkän aikaa. Me saatiin uusia antibiootteja, jotka oli entistä tehokkaampia, ja meillä oli tosi paljon arsenaalia niiden antibioottien suhteen noiden bakteerien kimppuun hyökättäväksi tai bakteeritulehdusten torjumiseksi, mutta sitten tämä kehityskulku on mennyt vähän huonompaan suuntaan viime vuosikymmeninä oikeastaan, että uusien antibioottien löytäminen on ollut entistä vaikeampaa, ja myöskin sitten näyttää siltä, että joudutaan pärjäilemään entistä enemmän niillä vanhoilla antibiooteilla, jotka on ollut kohtalaisen pitkään jo markkinoilla, ja niistäkin niin kuin osa on tämän antibioottiresistenssin kehittymisen myötä menettänyt tehoansa. Ja tosiaan lähtölaukaus tuli jo ennen toista maailmansotaa penisilliinin keksimisen myötä, ja tälläkin hetkellä avohoidossa, sairaalahoidossa edelleen penisilliini on hyvässä käytössä, eli Fleming on tehnyt todella mullistavan keksin, joka on tuottanut iloa meille lähes 100 vuoden ajan. Ja ehkä se oma haasteensa on just se, että tavallaan kun näitä uusia antibiootteja ei ole saatu, niin ne vanhat antibiootit kun menettää tehoansa, niin me ollaan koko ajan lähempänä sitä pistettä, jolloin palataan ikään kuin ihmiskuntana takaisin sinne aikaan ennen antibioottien keksimistä, jolloin oli vaikea suorittaa vaikka kirurgisia toimenpiteitä, kun ei pystytty antaa antibioottiprofylaksia, tai pieni harmiton haavatulehduskin esimerkiksi saattoi laukaista kehityskulu, joka johti ehkä kenties vaikka raajan amputaation tai johonkin muuhun todella hankalaan lopputulokseen, vaikka sepsikseen, ja sitä kautta jopa niin kuin kohtalokkaaseen lopputulokseen, potilaan menehtymiseen. Mutta peli ei ole vielä menetetty. Me ollaan Suomessa aika hyvässä tilanteessa. Meillä on tällä hetkellä antibioottiresistenssi on tosi hyvä meillä verrattuna muuhun maailmaan, vaikka meilläkin tilanne on heikentynyt, mutta tietenkään me ei eletä missään lintukodossa täällä Suomessa, ja meillä on sitä kautta, kun ihmiset liikkuu, eläimet liikkuu, niin antibioottiresistenssi meilläkin yleistyy koko aika. Mutta tavallaan tämän illan aikana, tämän koulutuksen aikana toivottavasti pystyy tuottaa teille semmoisen hyvän tehokkaan tehopakkauksen, jonka myötä te voitte omalta osaltanne vaikuttaa siihen kehityskulkuun, että me pystytään hidastamaan antibioottiresistenssin yleistymistä ja ehkäistä tätä hankalaa kehityskulkua, mikä tällä hetkellä on meneillään. Mutta jos lähtee miettimään niitä antibiootteja, mitä meillä tällä hetkellä on, niin ne voidaan jakaa aika karkeasti ottaen monella eri tavoin. Ne voidaan jakaa tuon vaikutusmekanismin mukaan, että onko ne sitten bakteerisidisiä, tämmöisiä bakteeria tappavia, vai bakteeriostaattisia, eli bakteerien kasvua ja lisääntymistä estäviä valmisteita. Ja itse silloin aikana, kun kuulin ensimmäistä kertaa tämän jaottelun, mietin, että mikä tämä tämmöinen jaottelu, että miksi niin kuin osa antibiootteista on bakteereita tappavia ja miksi osa on bakteerien kasvua ja lisääntymistä estäviä antibiootteja, että mikä se juttu tämä on, että eikö ne kaikkien pitäisi hoitaa ne bakteerit pois päiviltä ja olla sitä kautta tehokkaita lääkkeitä, mutta oikeastaan perustuu siihen, että nämä bakteeriostaattisetkin antibiootit toimii ja tehoaa hyvin, johtuen siitä syystä, eli
se, millä me nujerretaan loppupeleissä bakteeritulehdus, ei ole pelkkä se antibiootti, vaan me tarvitaan siihen meidän hyvin toimivaa immuunijärjestelmää, ja tällä yhteispelillä sekä antibiootti että meidän immuunijärjestelmä hoitaa sen taudin aiheuttajan pois päiviltä. Eli onnistunut antibioottikuuri tarvitsee meidän hyvin toimivan immuunijärjestelmän, että me saadaan se kuuri onnistumaan, että me saadaan se tulehdus hoidettua tehokkaasti. Ja tämän takia bakteeriostaattisetkin antibiootit on tehokkaita ja niitä käytetään hyvällä menestyksellä erilaisten tulehdusten hoidossa. Antibioottien haittoja. Tietenkin jokaisella lääkkeellä on omat haittansa ja antibiootteillakin voi olla haittoja. Se oikeastaan vaihtelee aika paljon yksilökohtaisesti, mutta myös sitten antibiootin suhteen. Eli osa antibiooteista aiheuttaa enemmän haittavaikutuksia, osa antibiooteista aiheuttaa vähemmän haittavaikutuksia. Mutta semmoisia yleisiä haittavaikutuksia, mitä antibioottikuureista saattaa tulla yksilölle, niin on totta kai se resistenssin kehittyminen, voi tulla erilaisia allergioita ja voi tulla vaikutusta vastustuskykyyn. Se on oikeastaan hyvin tavallista, että kun miettii meidän hyvää bakteerikantaa, meidän suolistossa, joka huolehtii meidän immuunijärjestelmästä muun muassa ja meidän hyvinvoinnista, niin nämä antibiootit, paitsi että ne tuhoaa niitä taudinaiheuttaja-bakteereja, niin valitettavasti ne syö sitten meidän hyvää mikrobistoa myös, eli tuhoaa niitä hyviä bakteereja pois sieltä suolistosta ja aiheuttaa sitä, että meidän immuunijärjestelmä muun muassa ottaa osumaa ja me ollaan alttiimpia esimerkiksi jollekin suolistoinfektioille, mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Ja sitten joillakin antibiooteilla saattaa olla vähän tämmöisiä spesiaalimpia haittavaikutuksia, mennään siihenkin hetken päästä tarkemmin. Ja apteekin tiskillä aika usein varoitellaan asiakkaita antibioottiripulista, että kun asiakas tulee hakemaan antibioottikuuria, niin varoitellaan siitä, että jos tulee ripulia tämän antibioottihoidon yhteydessä, niin ehdottomasti kannattaa olla yhteydessä terveydenhuollon yksikköön nopeasti, koska sitten tarvitaan sitten tilannearviota siitä, että voiko sitä kuuria jatkaa vai voiko joutua kuurin vaihtamaan toisenlaiseen tai ryhtyä toisenlaisiin toimenpiteisiin siinä kohtaa. Joskus asiakkaat sanoo apteekissa, että tämä antibiootti on minulle sopinut ennenkin, tämä ei tuota mitään haittavaikutuksia, mutta se on ikävä fakta on se, että se voi yllättää. Se aiemmin sopinut antibiootti, sama annostus, sama kuuri, on aikaisemmin sopinut hyvin, se ei ole tehnyt antibiootteripulia, mutta seuraavalla kerralla se voi tulla se haittavaikutus sinne suoliston suuntaan ja voi joutua sitä kautta hankaliin lopputuloksiin. Ja se voi olla tämmöistä niin kuin suht harmitonta antibiootteripulia, niin kuin suoliston epätasapainohäiriötä, tai sitten voi iskeä tämmöinen hankalampi infektio päälle, tämmöinen Clostridioides difficile-ripuli, mikä voi äityä sitten aika hankalaksi ja johtaa jopa sairaalahoitoon tai niin kuin hyvinkin vakaviin sairastumisiin, tämmöinen Clostridioides difficile-infektio, minkä antibiootti saattaa aiheuttaa. Ja osa antibiooteista aiheuttaa herkemmin näitä haittavaikutuksia, erityisesti laajakirjoiset antibiootit aiheuttaa helpommin näitä suolistohaittavaikutuksia. Ja yleensä sitten mitä vahvempi antibiootti myöskin, niin saattaa helpommin tehdä näitä haittavaikutuksia myöskin. Ja myös kuurin pituus vaikuttaa. Annos vaikuttaa, kuurin pituus vaikuttaa. Ja tämän takia nykypäivänä lääkäri aika tarkkaan haluaa miettiä sen antibioottikuurin, että käytetään nimenomaan antibioottiannoksia, jotka on tehokkaita, mutta ei niin ylivahvoja, mutta ei myöskään liian mietoja, koska sekään ei ole hyvä asia. Eli oikea annostus, oikea kuurin pituus on äärimmäisen tärkeää ja sen lääkäri arvioi aina tarkasti, kun antibioottikuuria määrätään. Ja se, millä voisi ennaltaehkäistä tätä antibioottoripulia ja myös ennaltaehkäistä vakavaa Clostridioides difficileä, niin apteekin tiskillä aika usein suositellaan käyttämään tämmöisiä probioottivalmisteita tällaisten antibioottikuurien yhteydessä. Tällä hyvällä probioottivalmisteella voidaan ennaltaehkäistä antibioottoripulia, voidaan ehkäistä Clostridioides difficileä ja myöskin tavallaan saadaan suojattua se hyvä bakteerikanta siellä suolistossa ja voidaan saada aikaan se, että se immuunijärjestelmä ei ota niin paljon osumaa. Eli probiootti, maitohappobakteeri, Boulardin-valmisteet, mitä kaikkea näitä onkaan, niin semmoisen käyttö antibioottikuurin yhteydessä voi ennaltaehkäistä antibioottoripulia ja myös sitten saada aikaan sen, että teidän immuunijärjestelmä tai asiakkaan immuunijärjestelmä pysyy parempana myös sitten sen kuurin jälkeen. Ja
jos sitä antibioottoripulia tulee, niin tässä on tämmöinen kuluttajavaroitus, mitä yritetään apteekissa aina muistaa sanoa, eli antibioottoripulinkaan takia ei kannata koskaan omin päin keskeyttää antibioottikuuria, eli kynnys antibioottikuurin keskeyttämiselle pitäisi aina olla aika korkea, ja se pitäisi tapahtua lääkärin harkinnalla, eli yhteys terveyskeskukseen tai mikä se taho olikaan, joka sen määräsi, ja sieltä tehdään päätös sen suhteen, että voiko lääkehoitoa jatkaa vai pitääkö tehdä jotain muuta. Tässä on yksi esimerkki probioottivalmisteesta. Löytyy tämmöisiä yhdistelmävalmisteitakin, jossa on tämä Poulardi, hiiva, plus sitten tämä probiootti. Esimerkiksi tässä on LGG, Lactobacillus GG. Se on vähän vaikea sanoa, että mitkä on kaikista parhaimpia probiootteja, mutta ehkä eniten tutkittua näyttöä taitaa olla näistä maitohappobakteereista, niin varmaan Lactobacillus GG:llä ja Bifidobacter BB:llä. Eli ne on ainakin semmoisia hyvin yleisiä maitohappobakteerikantoja. Ja sitten tämä Saccharomyces boulardii, tämmöinen hiivavalmiste, on vähän erilainen filosofialtaan, että jos miettii, että maitohappobakteerit yrittää tuoda jotain elimistön ulkopuolista bakteeristoa, hyvää bakteeristoa sen suolistoon ja toivotaan, että se istuu sinne kivasti, niin tämä Saccharomyces boulardii, niin kuin tässä esimerkkitapauksessa, on esimerkiksi sen funktio on semmoinen, että se toimii niin, että tällaisen hiivavalmisteen ansiosta se ruokkii sitä olemassa olevaa hyvää bakteerikantaa suolistossa ja auttaa sitä voimaan paremmin. Eli ikään kuin vahvistaa sitä meidän omaa hyvää mikrobistoa siellä suolistossa. Se on tämän Poulardin hiivavalmisteiden idea. Niitä myydään erikseen, on pelkkiä maitohappobakteereja, on erikseen Poulardin-valmisteita, mutta tosiaan löytyy tämmöisiä yhdistelmävalmisteita, missä on sitten molemmat, on maitohappobakteeria plus Poulardit. Ja jos on reumalääkitystä, semmoista, joka vaikuttaa immuunijärjestelmään, tai muita lääkkeitä, jotka hillitsee immuunijärjestelmän toimintaa, vaikka biologisia lääkkeitä tai muuta vastaavaa, niin niissä tapauksissa kannattaa aina ennen maitohappobakteerivalmisteen käyttöä tai tämmöisen Poulardin-valmisteen käyttöön, niin varmistaa se käyttö lääkäriltä sen takia, että yleisesti ottaen voidaan todeta, että immuunipuutteisille ei suositella maitohappobakteereja eikä myöskään Poulardin-valmisteita. Mutta lääkäri voi tehdä poikkeavan suosituksen ja lääkärin kautta voi sitten lupaa saada tämmöisten valmisteiden käyttöön. Ja mikä ihmeen mikrobiomi? Puhutaan paljon myös mediassa mikrobiomista, niin mikrobiomilla tarkoitetaan sitä meidän just sitä hyvää bakteerikantaa ja siitä on tullut koko aika lisää tietoa ja lisää tutkimusta käynnissä siitä, että mikä funktio meidän hyvällä, hyvinvoivalla mikrobikasvustolla meidän suolistossa on ja me tiedetään nyt jo, että sillä merkitys on valtava meidän kokonaisterveyteen ja senkin takia sitä meidän mikrobiomia kannattaisi suojella mahdollisimman hyvin kaikissa tilanteissa. Ja se, mitä tiedetään tästä mikrobiomin häiriöistä, eli puhutaan tämmöistä dysbioosista silloin, kun se meidän mikrobisto ei voi hyvin, on tämmöisiä tavallaan suoliston hyvän mikrobikasvuston häiriötiloja, tällaisia dysbioottisia tiloja, niin tiedetään, että siinä tapahtuu paljon negatiivisia asioita, sillä voi olla vaikutuksia ehkä allergioihin, voi olla tulehduksellisiin suolistosairauksiin yhteyksiä, voi olla yhteyksiä vaikka diabeteksen kehittämiseen tai lihavuuden syntyyn, mutta koko ajan opitaan lisää, ihan täyttä tietämystä meillä ei vielä ole, mutta tosiaan nimenomaan se, että ne hyvät mikrobit kouluttaa suoliston ja kehon immuunijärjestelmää ja sitä kautta tällä dysbioosilla, sillä häiriötilalla ja myös sillä hyvällä olotilalla, kun se mikrobisto voi hyvin, niin sillä on valtava iso merkitys siihen, että miten meidän immuunijärjestelmä toimii, pystytäänkö me kunnossa vai iskeekö meihin taudit päälle. Ja jos miettii vielä tavallaan sitä, että miksi käyttää vaikka probiootteja tai miksi käyttää Poulardin-valmistetta antibioottikuurin yhteydessä, niin ennen kaikkea nimenomaan se, että me saadaan pidettyä se meidän hyvä bakteeristo kunnossa. Siellä ei anneta elintilaa niille taudinaiheuttaja-bakteerille, niin kuin esimerkiksi Clostridioides difficilelle. Me säästytään vakavilta suolistohaittavaikutuksilta paremmin ja myös saadaan parannettua nopeammin se immuunijärjestelmä kuntoon, jolloin me pysytään terveenä myös kuurin jälkeen paremmin. Et jos meidän antibioottikuuri tekee paljon hallaa meidän suolistobakteereille, me voidaan joutua huonoon kuntoon, voidaan saada niitä suolistohaittavaikutuksia ja me myös
tehdään enemmän hallaa sille meidän immuunijärjestelmälle ja sitä kautta myös jatkossa ne taudit iskee helpommin meihin. Eli oikeastaan aika monissa tilanteissa suosittelen lämpimästi probioottien käyttöä antibioottikuurin yhteydessä, vaikkei olisi aikaisemmin niitä haittavaikutuksia tullutkaan siitä kyseisestä antibiootista. Ja antibioottiallergia. Jos epäilee antibioottiallergiaa, niin aina kannattaa olla nopeasti yhteydessä sinne lääkäriin tai hoitajaan sinne yksikköön, mistä se antibiootti on määrätty, sen takia, että se on tärkeää miettiä, että voiko sitä kuuria enää jatkaa, johtuuko ne reaktiot siitä antibiootista vai onko siellä taustalla jotain muuta. Ja jos sitten todetaan, että antibiootti on oikeasti aiheuttanut tällaisen allergisen reaktion, niin se on tosi tärkeää merkitä sinne potilastietojärjestelmiin, riskitietoihin, sen takia, että lääkäri voi seuraavalla kerralla miettiä, mikä antibiootti sopii, huomioiden nämä allergiat ja muut. Ja siinä on vielä oma haasteensa, on paljon ristiallergioita, esimerkiksi se, että penisilliiniallergikko voi joissain tilanteissa saada reaktioita myös vaikka kefalosporiineista, eli nämä kefeksiinit ja muut vastaavat. Pieni osa penisilliiniallergikoista saa ristiallergiaa tosiaan kefalosporiineista, se on noin 10%, mutta nämä on kaikki semmoisia, mitä lääkäri ottaa huomioon, mutta tärkeintä on, että lääkärillä on tieto lääkettä määrätessään siitä, että on aikaisemmin tällaista antibioottiallergiaa ollut. Ja se voi potilas sinne vastaanotolla vielä varmistaa, että hei, mulla on tullut joskus allergisia oireita tietystä antibiootista, että otetaan se huomioon. Ja toinen, missä se voi vielä varmistaa, ikään kuin varmistuksena, niin apteekin tiskillä, kun tulee hakemaan antibioottia apteekista, niin siellä kannattaa vielä varmistaa ja kertoa apteekin tiskillä, että hei, mulla oli se penisilliiniallergia, että onhan tämä ihan ok, tämä antibioottikuuri. Vaikka nyt paljon puhuin penisilliiniallergiasta, niin paljon muitakin antibioottiallergioita voi tulla. Eli se ei ole pelkästään se penisilliini, siinä voi olla jotain muitakin antibiootteja, mikä voi tehdä allergiaa, oikeastaan mikä tahansa antibiootti voi tehdä allergiaa. Niin käytännössä sitten aina kun käyttää antibioottia, niin kannattaa huomioida niitä allergisuuteen, allergiseen reaktioon viittaavia oireita. Ekalla kertaa se allerginen oire voi olla vaikka pelkkää ihottumaa, mutta toisella kerralla se voi yllättää pahasti, se voi iskeä vaikka anafylaksian päälle ja voi olla tosi tiukka tilanne edes sitä kautta. Sitten joillakin antibiooteilla tosiaan on vähän spesiaalimpia haittavaikutuksia, esimerkiksi fluorokinoloni-ryhmän antibiootit, joiden käyttöä on paljon kyllä vähennetty. Niitä käytettiin aikaisemmin paljon virtsatietulehduksissa, nyt niitä on säästetty ehkä hankalampiin infektioihin, vaikka vaikeampiin virtsatietulehduksiin, esimerkiksi sitten vaikka munuaistason tämmöisiin tulehduksiin. Sen takia, että näillä fluorokinoloni-ryhmän antibiooteilla, vaikka ne on tehokkaita, hyviä antibiootteja, niillä on kohtalaisen paljon haittavaikutuksia. Tämä on esimerkki siitä, että varsinkin iäkkäille, varsinkin munuaisten vajaatoiminnasta kärsivillä potilailla saattaa tulla tämmöisiä jopa hermostollisia haittavaikutuksia, voi olla huimausta, sekavuutta tai sitten erilaisia kiputiloja jänteisiin, luihin, lihaksiin. Ja nämä on nimenomaan niitä antibiootteja, että joskus on saattanut tulla haittavaikutuksia vaikka tuonne akillesjänteeseen ja saattanut tulla oireita siellä. Mutta senkin takia nykyään viranomaiset varoittelee terveydenhuollon ammattilaisia siitä, että jos potilaalle on aloitettu fluorokinoloni-antibiootti, niin pitää olla tosi tarkka sen informaation tuottamisen kanssa. Kerrotaan asiakkaalle niistä tietyistä hälyttävistä merkeistä, jolloin pitää olla yhteydessä taas sen terveydenhuollon yksikköön. Silti tosi monet käyttää hyvällä menestyksellä fluorokinoloni-antibiootteja, niin kuin ciprofloxaciinia, levofloxacinia, norfloxacinia ja moxifloxacinia, mutta pienelle osalle tulee näitä haittavaikutuksia ja terveydenhuollon ammattilaisen kannattaa ne hanskata ja kannattaa apteekin tiskillä lääkärin toimesta, hoitajan toimesta kertoa sille asiakkaalle, että jos tulee lihaksiin, jänteisiin tai luihin kohdistuvia haittavaikutuksia, lihaskipua, heikkousta, nivelkipua, turvottelua tai hermostollisia haittavaikutuksia, niin kuin vaikka puutumisia, ärtymystä, sekavuutta, niin sitten pitäisi lääkärille taas mennä tieto ja lääkäri taas miettii, että voiko kuuria jatkaa vai pitääkö tehdä jotain muuta. Ja nämä floksasiinit, eli fluorokinolonit, on aika tämmöisiä tyyppiesimerkkejä, että niillä on jonkun verran tällaista QT-aikaa pidentävää vaikutusta, ja aika monella muullakin antibiootilla saattaa olla tämmöistä haittavaikutusta.
Ja sen takia, kun tietyillä antibiooteilla, ei kaikilla, mutta niin kuin esimerkiksi fluorokinoloilla saattaa tulla tätä sydämen kuuteajan pidentymistä, niin on tosi tärkeää arvioida kokonaisuudessaan se lääkitys ja katsoa ne yhteisvaikutukset. Se on hyvä, että lääkärit tarkistaa yhteisvaikutukset, mutta se apteekin tiskillä on tosi tärkeä rooli myös sitten käydä läpi se koko lääkitys, varmistaa, että ei ole mitään tämmöisiä hälyttäviä yhteisvaikutuksia. Tämä on mun oma tämmöinen Facebook-postaus tuolta apteekin Facebook-sivuilta, ja siellä näkyy tällainen tärkeät pointit siihen liittyen. Eli oli tämmöinen asiakaskohtaaminen. Asiakas tuli apteekkiin hakemaan antibioottia keuhkokuumeeseen, se oli ciprofloxacin, eli näitä fluorokinoloni-antibiootteja. Annettiin apteekin neuvonta tälle asiakkaalle, tarkastettiin yhteisvaikutukset, mutta kävi ilmi, että siellä oli käytössä tämmöinen mielialalääke escitalopram, eli tämmöisiä SSRI-lääkkeitä hyvin paljon käytetty, oikeastaan kaikista eniten käytetty mielialalääke, mitä tällä hetkellä käytetään. Ja huomattiin tämmöinen, että molemmilla on tällaista sydämen kuuteaikaa pidentävää vaikutusta. Ja tässä tilanteessa miten toimittiin, voi olla, että ei olisi mitään haittavaikutuksia tullut, mutta oikea tapa toimia oli se, että me oltiin yhteydessä lääkäriin. Lääkäri arvioi tämän homman, tuli siihen tulokseen, että ei kannata ottaa riskiä, halusi vaihtaa antibiootin toisenlaiseen, niin täysin ok. Ja antibiootti vaihtui toisenlaiseen, jolla ei ollut vaikutusta kuuteajan pidentymiseen, ja asiakas lähti tyytyväisenä apteekista. Eli aina kun tulee tämmöisiä hälyttäviä yhteisvaikutuksia, niin apteekista ollaan yhteydessä lääkäriin, joka tekee sen hoitopäätöksen. Tässä tapauksessa hoitopäätös oli tällainen. Toisenlaisessa tilanteessa lääkäri olisi ehkä reagoinut eri lailla ja tehnyt erilaisia lopputulemia, mutta se on aina tapauskohtaista ja myös vaikuttaa totta kai ne yksilöllisetkin taipumukset. Jollakin voi olla tämmöinen synnynnäinen pitkä kuuteaika, jolloin sitten se on ihminen vielä herkempi tälle kuuteajan pidentymishaittavaikutukselle. Mutta tästä ehkä opimme taas sen, että paitsi että lääkärille kannattaa kertoa kaikista käytössä olevista lääkkeistä, niin varmistaa vielä apteekin tiskillä, kun tulee hakemaan lääkettä. Se ei oikeastaan pelkästään antibiootit, vaan muukin lääkkeet. Kannattaa kysyä apteekin farmaseutilta, että hei, tarkistaanko nämä yhteisvaikutukset, onko tämä uusi lääke sellainen, että tämä sopii mun muiden lääkkeiden kanssa. Se ei paljon ota aikaa se varmistus, mutta sillä voi olla iso merkitys sen lopputuloksen kannalta, että onko lääkehoito turvallinen ja sopiva. Ja ne on tosi tärkeitä tarkastus-checkpoint-hetkiä tuolla apteekin tiskillä. Antibioottiresistenssistä muutama sana. Tosiaan on arvioitu, että se on tämmöinen ihmiskunnan yksi suurimmista terveysuhista. Ja tälläkin hetkellä tilanne tosiaan, niin kuin aloitin, niin se vaikeutuu ja on vaikeutunut. Ja on arvioitu, että 2050 vuoteen mennessä antibioottiresistenssi voi tappaa maailmassa jopa 10 miljoonaa ihmistä vuosittain. Ja tällä hetkellä näyttää hankalalta. Me ollaan häviämässä tätä taistelua bakteereille, mutta meillä on paljon vielä tehtävää omalta osaltamme, jokainen omalta kohdaltamme sitä kautta, että voidaan pärjätä paremmin tulevaisuudessa tämän antibioottiresistenssin kanssa. Mutta tällä hetkellä on paljon erilaisia resistenttejä bakteerikantoja. On MRSA:ta, on ESBL, on CPE:tä, on VRE:tä, on VRSA:ta ynnä muuta, ja uusia resistenttejä bakteereja tulee. Niitä on avohoidossa ja niitä on sairaalahoidossa. Ja se, mitä me voidaan tehdä, on se, että me käytetään antibioottia, kun me saadaan antibiootti. Me käytetään antibioottia silloin, kun tarvitaan. Me ei käytetä turhaa antibiootteja. Me käytetään vain lääkärin määräämiä antibiootteja. Ja me käytetään niitä lääkärin ohjeiden mukaisesti. Eli käytetään oikealla annostuksella. Käytetään riittävän pitkä aika, niin kuin lääkäri on ohjeistanut, mutta ei liian pitkä aika. Eli jos teillä pyörii nurkissa jotain vanhoja antibiootteja, ne kannattaa laittaa apteekin lääkejätteisiin, palauttaa ne apteekkiin, niitä ei omin päin kannata käyttää, koska antibiootteja kannattaa käyttää vain bakteeritulehduksiin ja vain silloin, kun tarvitaan. Ja siinä tarvitaan nimenomaan sitä yksilökohtaista harkintaa, minkä lääkäri tekee. Ja se, että toisessa tulehduksessa sopi ja oli oikea valinta joku antibiootti, niin siellä seuraavassa tulehdustilanteessa ei välttämättä ole se nurkissa pyörivä antibiootti se paras mahdollinen. Ja nykyään aika monet asiakkaat ihmettelee, että miksi lääkärit ei enää niin herkästi kirjoita antibiootteja. Se johtuu siitä, että nykyään yritetään käyttää rationaalisesti, järkevästi antibiootteja, että me pärjättäisiin tulevaisuudessakin paremmin näiden meidän rajallisten antibioottivarantojen kanssa. Pystyttäisiin ennaltaehkäistä resistenssiä sillä turhien antibioottikuurien välttämiselle.
aika monet poskiontelutulehdukset, sivuontelutulehdukset, välikorvatulehdukset, keuhkoputken tulehdukset paranee hyvin ilman antibiootteja, ja näihin ei lääkäri rutiininomaisesti kirjoita antibiootteja, vaan se arvioidaan tapauskohtaisesti, onko se infektio semmoinen, että se vaatii antibiootin, ja sitten katsotaan tarkkaan, mikä antibiootti ja mikä aika. Silmätulehdukset saattaa parantua usein ilman antibioottia, mutta lääkäri tekee sen harkinnan ja määrää antibioottia silloin, kun on tarpeen, niin sen mukaan kannattaa mennä. Ja se, minkä takia antibioottiresistenssi on suuri uhka, ne resistenssin kehittäneet bakteerit ei ole sen vaarallisempia kuin ne herkät versiot siitä samasta bakteerista. Mutta se johtaa kuitenkin suurempaan tautitaakkaan, suurempaan kuolleisuuteen sen takia, että meillä on vähemmän tehoavia hoitoja. Voi olla tilanteita, joissa ei ole ollenkaan tehoavia hoitoja. Ja sitten käytännössä resistenssin takia me joudutaan käyttämään jopa niitä oikein tosi vanhoja antibiootteja kenties jossain tilanteessa, tai sitten jotakin huonoja vaihtoehtoja, jotka on heikkotehoisempia kuin ne ensiliinien antibiootit, mitä normaalisti käytetään, tai käytetään antibiootteja, missä on enemmän haittavaikutuksia, tai sitten muuten vaan huonompia vaihtoehtoja, mutta jossakin huonoissa tilanteissa voi olla tälläkin hetkellä jopa niin, että joku resistenssimikrobi on semmoinen, että siihen ei löydy ollenkaan antibiootteja markkinoilta. Ja se, miten antibioottiresistenssiä niin kuin summa summarum lyhyesti ja ytimekkäästi lopuksi voisi estää, on se, että kannattaa ottaa viranomaisten suosittelemat rokotukset. Rokotuksilla voidaan vähentää antibioottiresistenssiä sen takia, että mitä vähemmän me sairastetaan, sitä vähemmän meille tulee resistenssiä, koska sitä vähemmän me joudutaan käyttää esimerkiksi jälkitauteihin, vaikka keuhkokuumeeseen antibiootteja. Eli jopa virustautia ehkäisevällä rokotteella voidaan vähentää bakteerilääkkeiden tarvetta. Yksi hyvä esimerkki on influenssarokote. Se kannattaa ottaa syksyisin sen takia, että influenssarokotteella voidaan vähentää keuhkokuumetta. Keuhkokuumetta vähentämällä, ennaltaehkäisemällä voidaan vähentää antibioottien käyttöä. Ja mitä muuta kannattaa yksilökohtaisesti tehdä? Terveet elämäntavat, tupakoinnin lopettaminen, immuunijärjestelmästä huolehtiminen yleisesti ottaen, alkoholin käytön vähentäminen, painohallintaa, D-vitamiini on supertärkeä, ravitsemuskuntoa. Jos on vajaa ravitsemusta, niin voi käyttää esimerkiksi näitä nutridrinkkejä tai muita apteekin kliinisiä ravintovalmisteita. Jos on virtsatietulehdustaipumus, voi käyttää erilaisia tukihoitoja siinä, esimerkiksi karpalovalmisteita, tai hoitaa intiimialueen emättimen limakalvoja vaikka paikallisilla estrogeenivalmisteilla. Ja sitten nämä loput normaalit, hyvät hygieniaohjeet, pestään käsiä, käytetään käsidesiä. Yskimisetiketti meille opetettiin aika hyvin tuon koronapandemian aikana, ja ihon kunnosta huolehtiminen. Iho on meidän tärkein elin ja isoin elin, ja se on tärkeä suojamuuri meidän taistelussa bakteereja vastaan, ja hyvällä ihon kunnolla me voidaan pitää myös itsemme kunnossa ja suojassa näiltä bakteereilta. Ja lopuksi, kun saat lääkäriltä antibiootin, tarkista yhteisvaikutukset lääkärillä, varmista nämä allergiaongelmat, potentiaalisesti ne huomioidaan sen lääkettä määrättäessä, ja taas kun tulee apteekkiin noutaan lääkettä, niin kannattaa katsoa, että sielläkin tarkistetaan yhteisvaikutukset, siellä katsotaan ne mahdolliset allergiaongelmat, ja sitten se, että miten lääkettä käytetään, se oikea tarve, oikea lääke, oikea annos, oikea reitti, oikea kesto, ja yhteisvaikutuksesta unohdin vielä sanoa sen, että aika monissa tilanteissa antibiootin imeytymiseen voi vaikuttaa vaikka hivenaineet, muut lääkevalmisteet, voi vaikuttaa vaikka ruoka, maitotuotteet, mutta ei kaikilla antibiooteilla. Mutta sä saat sieltä apteekista ne hyvät ohjeet siihen, että voiko sen ottaa ruoan kanssa, pitääkö ottaa tyhjää mahaa, voiko käyttää maitotuotteita, jos on vaikka sinkkiä, monivitamiinia, hivenainetta, magneesiumia, rautaa, voiko ottaa yhtä aikaa vai pitääkö ottaa erillään. Nämä kaikki ohjeet kannattaa huomioida just sen takia, että näillä oikeilla ohjeilla sä saat sen antibiootin vaikuttamaan sulle just oikealla tavalla ja silleen, että se tehoaa ja sä parannet siitä taudista ja se antibiootin teho ei jää vajaaksi. Ja ehkä viimeisimpänä apteekin tiskillä aika usein kysytään sitä, että voiko antibiootin kanssa käyttää alkoholia. Niin on osa antibiooteista semmoisia, että on hyvin herkkiä, joku pieni tilkka viiniäkin voi laukaista aika voimakkaan reaktion. Kaikki antibiootit ei ole niin kriittisiä,
sen suhteen, mutta yleisohje on se, että koska me tarvitaan se hyvä immuunijärjestelmän toiminta sen antibioottikuurin onnistumiseksi, niin antibioottikuurin aikana kannattaa levätä, antaa se immuunijärjestelmän toimia tehokkaasti ja ennen kaikkea alkoholin käyttöä välttämällä me voidaan myös turvata se immuunijärjestelmän hyvä toiminta, niin ehkä se yleisohje tuohon kysymykseen on se, että apteekin neuvo on se, että kannattaa antibioottikuurin yhteydessä välttää alkoholin käyttöä. Se on hyvä lopetus. Näiden saatesanojen myötä on helppo lähteä liikkeelle.